Joopa se joo. Sitä on tätä lopultakin suoriuduttu töihin. Sairasteluun tai ei nyt vieläkään ole ihan. Ihan tuota täydessä terässä. Ääni meinaa loppuun ja räkkää tuntuu riittävän välillä. Seskaran kävi viimeiset tukkia ja tukkiloisia tuossa joo. Siitä alkaa pikkuhiljaa meri perämerihin aukeamaan. Siinä ei varmaan hirveen paksusti ole jäätä tuossa ennen. Alkaa sen verran mustaa olla tuonne kun kahtoo tuonne. Ulapan. Tuosta raosta kun mennään, niin saapin melko kauas mennä ennen kuin siellä on vastapenkka ees. Semmosta. Kolme keikkaapa tässä on tälle päivä jo liipastu. Aamulla saa lähteä tuota valaamilla kuormalla, oli perjantaina jättänyt päällejohtajakuorman. Sen kävin purkamassa. Sitten tuolta asfalttitien varrelta keräili lanssin lopun kyytti, niin no niistä justiinsa kuorma tuli. Ei ihan täysillä painolla, mutta sen mitä niistä tuli. Nippu oli tukkia tänne seskaröön ja reilu nippu koivua ja vajaa nippu havukuittua, niin sinä sitä jakoo kuorma. Tuossa nyt on ihan hyvällä paikalla puita, että kun tuli ilmoitus, että saa pikävä hakkeen. Se on 12 tonnin tie, vanha kylätie se on kivikova se tie. Ja siinä on tienpitäjältä tienpitäjältä on lupaa kysytty. Ja ne on sanonut, että saapi ajia, kunhan ei jälkiä jää tiehen. Eihän tuu, minä kävin siitä nyt kuorman hakkeen, niin pöliisi se soraatti, sen verran kuiva oli. Saas nuo kuivu. Alkaa melko vähänä olla kohteet, mistä hakkeet. Valtava määrä on tievarastoja kyllä, mutta kun ei pääse tuota pinon äärelle. Vähän vaikka niitä on ajella. On ollut vastuksien edellinen taako viikko oikeastaan. Tai nyt ei ihan viikkoa, tästä ei nyt. 5 päivää. Ensin tuli se hakkerihomma ja tai ensin se tuli tämä lentsu ja sitten tuli se hakkerointihomma sometilleille ja niistä on itse asiassa muuten vielä niin kanavan Instagramin sivu, niin se ei ole minun hallussa, että nyt on niin kuin maanantaa päivä, niin en tiedä milloin tämä tulee ulos tämä video, mutta jos sillä näkyy jotta omituisuuksia, niin En ole ollut minä. No, joten on ollut vähän koko viikonlopu on ollut vähän semmonen mielimaassa, vaikka tuo ei tuo nyt sikäli mitta se on, että kavereille tulee vaan kaiken maailman virusviestejä sun muita niin kuin Facebookissa. Onneksi sen saa onneksi kuitenkin pois. Tai itselle, niin he eivät pysty huomaamaan mitään ylimääräisiä. Vaan kyllä se jotenkin tuntuu, että kun niin Facebookkiin, niin se on. Minä en tiedä, onkohan se tämä Facebook, mikä mulla nyt on, niin mikä mulla on ollut ihan alusta asti. Kun mulla meni alussa, niin
pari-kolme vuotta, että oikeastaan käyttänyt koko Facebookia, mutta se oli muistaakseni 2007, kun minä olen rekisteröitynyt sinne. Ja eihän se silloin vielä edes ollut kovin vanha juttu, pari-kolme vuotta vanha, kun se oli koko Facebook, niin se nämä oli joku 6 miljoonas, mikähän se oli, niin pystyi joskus mukaan kahtomaan, että monesko sinä oot niin rekisteröity ja käyttäjäksi. Niin se oli joku 6 miljoonas, saas tuhannes. Oli se minun rohvili, niin tuntuu vaan jotenkin tälleen hullulta, niin mitä tästä tullut, että 4-17 vuotta aikaa, niin koskaan ei ole kukaan päässyt minun tilille, niin nyt sitten yhtäkkiä taas päästään, niin kyllähän se vähän niin kuin lyöpi kynsille. Eihän siinä ole mitään muuta niillä yritystä kuin se että saavat lisää tilejä kaapattua ja niitä tyhjänpäiväisiä kryptovaluuttamainoksia, mitä kaikkea niissä on. Mutta itse kyllä suosittelen, että elekkää kirjautuko mihinkään palveluihin Facebookin tunnuksilla ja tuolle. Niin. Ja Instagram ja Facebookin niin omilla salasannalla, että ei yhdistää niitä tilejä. Siinä kävi just niin kuin näin, mulla kävi, että Facebook eivät vissiin kerenneet tehdä sitä kaksoisvarmennushommaa, mutta Instagramiin ilmeisesti kerkesivät tehdä se siellä vissiin, tulee pystyykö ne aikaisemmin tekemään, en tiedä, mutta mulla meni vuorokausi ennen kuin minä pääsin tekemään Facebookiin sen tupla kaksoisvarmennuksen tunnustautumiseen, kun mikä tunnistautuminen se on. Kannattaa tosiaan laittaa niillä Google, mikä authority se on se palvelu, missä on se, vaihtaako se 30 sekunnin välein sitä salasannaa siellä, että jos joku yrittää kirjautua sisälle, niin se tulee sulle niitä ilmoituksia. Se on kyllä aika varma ollut se kuulemma se tunnistautumiskeino. Kannattaa laittaa käyttöön. Ei tuttu näitä hazardeja. Eikä siinä mitään. Sitten sunnuntana vaan henkilöautoon rattaat ja pesiin hyväksi sen. Ja niin sitten lähdin hallita ajamaan, niin en ole 10 kilometriä ajanut, niin sehän ruvesi DSG-laatikko niin värkkää. Pakki, kakkonen, nelonen ja kutonen niin luistaa. En tiedä, pääsikö sitä vettä jonnekin pistokkeeseen tai tuonne jonnekin. Minä olen kaikki Simo Lammikon ja Hupo-videot kahtanut eilen läpi, että Saapin vähän osviittaa, että mistä se voisi johtua, että se noin yhtäkkiä rupesi tekemään. Kun se ei ole aikaisemmin, se ei luistanut ollenkaan, se alkoi niin kerrasta. Kerrasta rupesi niin luistamaan, että se meni se toinen, onko ne kakkos, kun se on tuplakytkimellä, niin se toinen kytkin vissiin värkkää nyt, kun ne on samassa kakkonen, nelonen, pakki kakkonen, nelonen ja kutonen on samassa akselissa ja saman kytkimen takana. Niin, voi kauheeta minkä näköinen. Niin, siihen nyt tuli joku häsmäkki. Minä en jaksa uskoa, että se noin yhtäkkiä niin alkaa luistamaan totaalisesti. Kun siellä oli mikähän se oli, se Skoda vai? Mihin autoon se oli, niin se Skoda se taisi olla, etuveto-auto se taisi olla. Niin kuin se oli poikittaa se moottori siinä edes. Mulla on vain laatikko niin takapuolella moottori, mulla on pitkittää moottori Audissa. Ne on erilaisia, niitä on vaikka kuin maata erilaisia DSG-laatikata, mutta kuitenkin siinä oli, niin siinä oli yhdessä videossa oli sitten niin
sieltä mekatroniikasta, eli vaihelaatikon sisältä tulee sinne kuoren pintaan se iso semmoinen leveä suorakaiteen muotoinen pistoke, niin se suojaputken sisässä niin kulkee, tai pääsee vaihelaatikkoöljy nousemaan sinne töpselille. Ja siellä oli kaksi tinkiä, oli kastunut öljystä, niin sen takia luisti kytkin. Minä aloin vähän epäilemään, että onko kosteutta päässyt nyt jonnekin sen pesun jäljiltä. Että pitäisikö se antaa pari päivää rauhoittua ja antaa kuivua. Kokeilla uusiksi. No. Otin minä tuohon Simo Lammikkoon jo yhteyttä, että tämä on elinlaito, enkä hän olekaan sunnuntaina soittamaan, vaan laitan sähköpostia, että kun oli tuoreessa muistissa vielä ne oireet, niin kirjoitin sille sähköpostia, niin katsotaan vastaako se mitään, vaan pitääkö ne viikolla soittaa, että mistä voi alkaa vikkaa hakemaan. Minä tiedän, että kun tuo meidän kylän autokorja mulle sen viepi, niin ne ei ole mitään muuta kuin öljyt vaihtaa siinä. Saattaa se olla, että se on huonot öljyt, jos katsoo, onko se entinen omistaja kirjoittanut huoltokirjaa, että milloin siihen on vaihelaatikko öljyt vaihdettu. 60 tonnia se on. 60 tonnin välein se sanoo lammikko, että vaihtaa. Öljyt DSG-laatikkoon, niin se pelaa. No, kato ottaa. Annahan kato ottaa. Tässä vielä yksi kuorma tuosta ottaa. Piru oli se niin hyvällä hollilla. Kahden aikaan kello ja esimerkiksi massakuorma. Tähän minä lähtenyt, mutta oli 6 aikaa, milloin minä aamulla lähdin hallitamaan, että kyllä tässä on. Hirmu painetta. Kehtaa koko laulu aikaa lähteä, kun ei ole pakko. Kylmä on ilma-ala vai ollut? Aamulla on yhtä ja kahta astetta lämmintä. Pirun kylmä tuuli ja no, muutamia lumihiutaleita on sen nakkeli. Sehän lupasi torstaille, vaan sehän on pyhä päivä ja kyllä torstaa punainen päivä. Niin. 5 senttiä mukaan lunta vai minä tiedän. Ei jaksa uskoa, että se saattaa se tietenkin sattaa, mutta ei se varmaan niin paljon. Ja nyt nämä muuttuu niin äkkiä, no suunnitelmat, vai eipä se, kun se on punainen päivä, niin näytä mihin ajakkaan. On kolaariasemalle. Vai kannattaako tuonne hiljaisen aikaa, niin alkaa punaisena päivänä ajamaan. Sehän on niin tuottoman kallista. Kyllähän se on, kun tuohon menee 12 tonnin tiedekään äsken, kun minä menin sinne, niin 2 autoa ajoi. Toinen ajoi etupuolella ja toinen takapuolella. Niin se on jotenkin semmoinen syyllinen olo, vaikka on lupa olemassa. Ei tätä tarvitse ajaa kuin kilometri, mutta silti. Silti vai ei tämä ole.
mikä kerähän se oli, kun me ajettiin tämän tien varista. Tää tultiin tuolta. Ei tämän tien varista, ei taittu. Joo, ei ajettu, kun taittiin tältä sivulta, mutta tästä tultiin tuohon E4:lle. Tämä ei kyllä yhtä sen kummempi kuin kuivalla kesäkelillä, että mä ajattelin. Mä en täällä näe mitään jälkeen, että tästä isolla autolla olisi ajettu. Täällä niitä kapuloita näkyy. Meille on mitään autoja ottunut. Eihän toi juuri tää näkyy naarmu. Tää on niinku samanlainen musta viiva jääpi niinku asfaltilla punot tiukkaan. Tämmösiä ne pitää olla aina kelirikon aikaa savotat, että se on mahdollisimman lyhyet tiet. Ja murske tuota kasojen pohja on sitten kääntöpaikkana, niin hyvin harvo se on niin pehmyttä siellä ympäripäin. Ei se oo. Minä että kaatuu. Ei sinne jälkiä ollut. Minä että joten niin tuntuu, että se on ollut pystyssä tuo koura. Tuossa motossa, kun minä kävin aikaisin. Pitäisikö ottaa massakuorma? Tässä ollaan vähän niinku kotiinpäin jo lähössä. Niin, kipaata, niin se on silloin lyhyin matka tuohon kotisuunnan risteyksi. Missään kohtaa se oli? Pinonnokka. Olkoon vaikka siinä. Täytyy ottaa puhelinmatka. Jokohan minä oon minä pannut kakkosua. Piru tuli kalustotappiota, kun minä tuota kettinkiä otin, niin meni yksi koukku, nostokoukku meni poikki. Joutuuko tuohon Piru keltaisen rihkaman koukun laittamaan? Oi perjantai. Miksi minä tuonne vesirapakkoon heitin tuon? Tämä, mikä... Niin no, tämähän se oli, minkä minä korjasin silloin, mutta se ei se nyt sitä korjaa. Tämähän tämä minun korjaushan on pitänyt. Koukun juuri. Mä näin minä laitan silloin viimeksikin tuon. Kettingin tuu. Niin kaipa se menee nytten. Joo. Kylmän näppe on tuo tuu. Tääkö mulla tuo ikkuna kiilottaa vähän. Itsehän siltä kyllä näkee. Muut ei näe mitään sitten. Turrautetaan vähän se siihen.
Enimättörsteppo. Ei tässä nyt, kun ei ole suolapaskaa ollut, niin ei tule jää sitä kalaa vaan, kun pyyhkää, niin tämä lähtee nyt yllättävän nätisti puhtaaksi. Pikkusen iholle päin. Ei paljon. Vähän sen kuiten. Minäpä katson, millä asetuksilla mulla on tuo kuvaa jutska. Miksi se tarttuu tähän toiseen koukkuun? Saatanan lujaa. No niin. Minä ajattelin, oliko mulla se standardiasetus päällä. Eikö se oli mulla toinen kamera oli silloin. Toinen kamera oli silloin, kun minä sitä Övertornia sightseeingia kuvasin. Tämä oli tämä kolmosnumero oli tämä. No, mitä se nyt ruvetaan heilumaan ja rymyymään? Oi kauhe, elä. Mennäkö se poikki? Ei. No. Se on kuin rautalankaa tämmönen tuore kuusi. Kuusen oksa. Tässä on taas sitä vanhan liiton mitalla olevaa tuota havukuittua tällä porukalta tulee siitä. Onko niin karvasia nuo kuuset, että tahtoo olla tänne roikkuu. Siitä vain jousille tästä okku. Mitä tästä tulee tehtaalle? Entä se tuleeko 20 kilometriä? Mahtoi sitä vähän enemmän. Ei sitä tai parikymmentä taittaa olla tehtaalle matka. Jousille vai menoksi sanoo Anni Lenoksi. Meidän toisen mersun tuota ajoaluetta, tämä mikä tekee oikein viimeisen päälle priima pinoja, niin minä pitää yrittää kuitenkin ajaa mahdollisimman paljon näitä nyt pois täältä, kun kerrankin pääsee tämän jäljiltä ajamaan tämän porukan jäljiltä. En minä tiedä, tietääkö se, että minä olen täällä. En minä ainakaan ole sanonut, että olen täällä. No.
Mä en meinaa nosta pystyyn tuon nippu. Mitä sille voi pitää? Täytyy laittaa välillä jo toisinpäin. Huomenna saa vielä lähteä varmaan pohjoisen suunnille ajamaan, sillä kuulosti olevan tullut. Kolarin nurkilla vissiin tilaa ahtautta yhdessä lanssissa. Ei ole varmaan niin luule, en ei ole lumitta puhettava, että sinne yksi aato lähti nyt illalla meidän aaton. Voi olla, että sinne on osoite huomenna. Samahan se on, minne sitä lähtee, kohan on mitä ai. Siihen vaan, tuloppien väliin. No. Kato, sehän pyörähti vähän niinkö itekseen. Kyytti. On tehtaalla, on nyt piha taas tyhjänä, oliko? Aamulla meni. Siellä ei monta kuormaa ollut pihaa. Eikä sitä kyllä ollut tuossa saallakaan, ei sen puolella. Ja sen näkee kelirikkoajan, niin se ei montaa päivää tarvi olla rauhallista, niin se on joka paikka tyhjä. No. Nytpä siinä alkaa olla. Likimaan luvallinen paino. Katsotaan, onnistuuko se tuo minun kettinkin homma niin yhtä hyvin kuin viimeksikin. Tuo on kahtoo, missä välissä se on tuolla. Oho, miten se noin pyörähti? On tämä kyllä magian mittaista havuhuittua. En tiedä miksi se tälleen on. Minä tiedän, onko ne aikanaan sitten tehneet tuota, kun on niin paljon lastareilla ajanneet näitä. Tämäkin Virman puita silloin aikanaan, niin se on vaan niin paljon helpompi ollut vissiin. Lastata lastausaatolla, kun se on taas mahdollisimman tasamittaista.
Niitä oli aikanaan, kun ne ajoi näitä tämän firman puita, niin aina kun tuli vientiauto vastaan, niin niin paljon oli kyyissä kuin pysyi. Sehän se tietenkin on huono puoli sitten, että se ei syöpy sitä painoa, mutta tuota. Mutta parempi se on, no samaan painoa se saa semmoisesta sekaamelskasta, missä on sitä lipputankoa ja pesäpallomaillaan sekaisin. Mahtaa olla plus miinus nolla se tulos, mutta tuota, tämä lastaaminen on vaan helpompaa tällä tämmöisellä puulla. No. Joutuu varmaan tuota auton laittamaan vähän yli, että saa pitää vettä vain. Tämä on tällä viikolla vaikka mitä ohjelmaa tarjolla televisiossa loppuviikolle, kun eikö ne ole Kiekon MM-kisat, niitä nyt itse kukaan ei tietenkin seuraa. Itselle tietenkin riftingin kausi alkaa perjantaina. Ja sitten tarvittaa vielä myötähäpeäkin saat katsoa, onko se lauantai-iltana, milloin se on lauantai-iltana, se taittaa olla se Eurovisu-finaalit, miten se saa kyllä. Miten sillä tuota Windowsia ei jälä käypy, käypykö se mitenkin. Niistä kyllä tulee aina niistä Eurovisu-esityksistä, niin se on niin valtava myötähäpeä, että ei sen puolelle, että itse paremmin esitys, mutta voi kauhean. Illalla oli kyllä Maikkarin uutisissa, missä se oli, kun se haastattelivat sitä kirjeenvaihtajaa Ruotsista, kun oli Malmössä sillä areenan eessä. Ne oli melko kauas eristetty se alue. Melko massiiviset turvatoimet, eikä se johtuneeko niistä Israelin hommista. Israelin hommia ne kyllä on paljon paukoutaneet.
Ja saattaa olla, että sillä tuota saunotakin porukkani alkaa. Kimpaantumaan jostain. No, meneppä siihen. Kyllä siihen saa ihan oikean painon. Niinkäs, ei. Sen verran on kovaa tuo maa, että saa oikein tuonne leuasissa. Mutta sieltä ei koko alle ajosuoja nouse matkassa. Ja kyllä pitää se toinenkin nostaa. Eipä lopeteta vielä. Vielä tätä kettingin nostoa. No niin, sehän on tulla. Pultin kannalla. No nyt se ei mitään sen. Nyt sen ei pitäisi enää olla. Turvatellaanpa siitä 17 tonnia vielä kyytti, sitähän siinä alkaa on. On kyllä eri mukava, kun on lähteen on lumehtu, mutta ei kyllä. Mutta ei kyllä kaipa. Oi kauheita kalipaa. Tonni 300 niin oli. Tuolta tuohon karkaamassa. Ottikaa se tuon kahdessa. Mä ajattelin kun yhden kerran vaan piippasin. Tai olin kuuntelevina, että se yhden kerran piippa, no eipä se on. Thank you.
On painavia tuolla pohjalla, kun mitkä on lunta vasten ollut. Se on pysyy märkänä nuo puut. Tää pinnassa tähän kestää nostaa ihan mahdollinen. Tää olisi kohdallinen, niin juuri 900 ne on. Tippuuhan se, kun se lähti pyörimään käsiä. No. Joutui vielä urkkimaan. Pikkusen ajoin niin väärin tähän pinoon. Aamulla keräsin sitä asfalttitien varista, niin siellä oli jäänyt yhden jatkokoneella ottaneet siitä niitä puita, niin 5 kertaa piti siirtää tasan kerättyä kaikki ohjapuut pinosta ojan pohjalta. Joutuu vähän niin tosissaan noin hyppäämään. Onko siinä pitkiä kaikki tuolla reunassa, jos pannaan tuohon tuo kohde. Tätä mä täältä nämä, mitkä sortuvat tänne. Pysyy käpä siinä. No siinä on. Jäässä tuosta tuu. Ei meinaa kohdalla leuat upot. No niin, nyt se tietenkin niitä hyppäsi pois. Oho, nyt sun se pelti. Pellin reunasta otti kiinni. No. Puista pitää vettä sisäänpäin ennen kuin se on nippua vasta. Jaa, pitää ne tuota... Koivet nostaa ylös ennen kuin laitetaan noita kiinni. Ah,
valmiiksi jo vetäytymään. Kili kilisti. Kato, onko nousi tuommoinen kivitu. Oikein on sopiva. Pari pyörän välillä. Joo, se tuohon on kokonaan. Se aavistuksen niinkö pikkusen niinkö aavistuksen verran antaa tuota. Antaa myöten tuo tienpinta. Pitäis katsoa kestää, kun vanha saranottopaikka. On varmaan joku kuorma ajettu tässä. Mitä? Enkä minä ole kristijällä. Pirskatti ja peeveli. No. Joo, kun siellä jotkut kirjoittivat, että tehdä kahvinkeitto ja ruokavideota, kun autossa syöpi ja juopi. En minä tiedä, onko siinä oikein hirveän paljon katsottavaa. Pillys panpitsan lämmittää vaikka uunissa ja sitten pari leipää syöpi. Kahviahan minä en autossa keitä, kun silloin kun on reissuhommissa tai kun se loppuu. Vaikka kesken päivin, mutta se on hyvin, hyvin harvo. Eihän se ole sen kummempaa kuin kotonakaan keitetty kahvin keittäminen. Suodatin pussia, höystät ja keitinpää. Samanlaista syömistä se on. Missä tahansa muualla. Ajan varausohjelmaa ei tarvita nyt. Enkö mikään mulla piti? Tuossa. Miksi se on hypännyt pois täältä lansista tuo ahto? Mä myös tiennyt, että mikä tämän nimi on, kun se sanoo, että sen tien varressa on puita ja sen verran. Missä on havukuitu tuossa? Kootilminlas, Kaasporin ja valitettavasti omat 21. Noniin. Menoks sanoo Anni ja Lenoks. Menoks sanoo Anni ja Lenoks. Semmonen oli se sullikuormahaku, sulfaattisellukuormahaku. En minä tiedä, miten ne keittelee sitä tuossa Kalleporissa.